Otteluennakon tarjoaa Oshi urheilujuomat. Ässien liigakausi jatkuu keskiviikkona kotiottelulla HPK:ta vastaan. HPK saapuu Poriin erittäin kovassa iskussa, sillä joukkue on voittanut edellisestä 8 ottelustaan 6, eikä joukkue ole jäänyt kertaakaan ilman pisteitä kyseisen putken aikana. HPK:n nousuvireen kulmakivinä ovat olleet kesken kauden joukkueeseen siirtynyt maalivahti Eetu Laurikainen sekä ykkössentteri Petri Kontiola. HPK pelaa vielä tiistai-iltana kotiottelun Ilvestä vastaan. Ässät lähtee hakemaan katkaisua tappioputkelleen. Joukkue on vahvistunut viikonlopusta, sillä päävalmentaja Ari-Pekka Selin sekä Petter Tiivola ovat taas joukkueen mukana sekä Sakari Salminen pelaa ensimmäisen ottelunsa. Luonnollisesti muun muassa Peter Tiivolan paluu on iso asia joukkueelle, ja nyt siirrymmekin hyökkääjän haastatteluun. Tervetuloa Oshi otteluennakon pelaajahaastatteluosion pariin. Meillä on haastattelussa Peter Tiivola, joka on tällä viikolla palannut takaisin joukkueen pariin. Miltä meno on, Peter, maistunut? No joo, tosi kiva ollut taas pitkän tauon jälkeen palata tuohon jengin mukaan. Ja on kyllä paljon energiaa ainakin, että sitä pitäisi ainakin huomen pelissä on. Miltä on tuntunut fyysisesti nämä ekat treenit, mitä tässä olet nyt päässyt vetämään pitkästä aikaa joukkueen kanssa? No ei nyt miltään silleen pikkuhiljaa kokea paranee. Ihan yllättävän hyvät kuitenkin, ettei kahteen viikkoon oikein mitään tehnyt, niin siihen nähden ihan hyvät. No huomenna vastasi HPK ja alustavien kaavailuiden mukaan oot kokoonpanossa. Miltä ajatus pelaamisesta pitkän tauon jälkeen kuulostaa? No tosi nättiä päästä pelaamaan, että kyllä tätä on taas odottanut, että pääsee vetää patapaidan päälle ja sitten vielä isomäessä, niin tosi hieno. Treeneissä oot ollut Sakari Salmisen kanssa samoissa kentällisissä mukana, kuinka houkuttava ja hieno ajatus olisi päästä Saken kanssa pelaamaan? No onhan se, että viimeksi kun Sakke täältä lähti pois, niin pelattiin hyvin samassa kentässä, että siitä on hetki aikaa, mutta hyvät on näyttänyt Saken meno kyllä reeneissä ja tosi helppo pelaa niin hyvä pelaajan kanssa. No tässä kuitenkin nyt ehkä pikkasen voisi sanoa, että tuuraat Sakari Salmista tässä haastattelussa, niin haluaisitko Sakelle lähettää jotain terveisiä, kun varmasti tätä otteluennakkoa katsoo? No joo, Sakke tosiaan toi mulle peuran lihaa tuohon oven taakse, kun olin karanteenissa, niin mä voin hoitaa sitten nämä otteluennakkohaastattelut sen puolesta. No niin, katsotaan mitä kausi tuo vielä tullessaan. Tosissaan peuranlihat on vielä syömättä, niitä säästellään johonkin tosi paikkaan niin sanotusti vai? Kyllä, että ei vitti ihan vielä tehdä, että katsoa sitten kun on hyvä paikka, niin laittaa pannulle. Huominen vastustaja on HPK, minkälaisia ajatuksia Hämeenlinnan pallokerho herättää? No joo, että HPK on pelannut viime aikoina tosi hyvin ja alkanut nousea sieltä vaikean alkukauden jälkeen sarjataulukossa ja viimeksi hävittiin niille Hämeenlinnassa ja nyt ei meillä viime pelit ole tuloksen palassa mennyt hirveän hyvin, niin meille tosi iso peli ja pitää huomioon kyllä näkyy peliesityksessä, että on kyllä isot pisteet jaossa. Ennakkotiedot kertovat myös, että sinulle on Niklas Appelgrenin loukkaantumisen myötä ommeltu C-rintaa, minkälaisia ajatuksia se herättää? No onhan se suuri kunnia, että en mä nyt sitä turhaa mietin, mutta yrittää vaan olla oma itsensä ja luoda hyvää fiilis tuonne koppiin. Niin, mutta erittäin iso kunnia, että saa vielä patapaidassa kantaa C:tä. Niin ihan loistava juttu. No minkälaisia asioita pyrit huomenna tuomaan tuohon joukkueen pelaamiseen pitkä tauon jälkeen, kun Petteri Tiivola pääsee irti? No varmaan niitä samoja asioita, mitä ennen taukoa. Että, yrittää pelaa alkuun mahdollisimman simppelisti ja sitä kautta pääsee sitten taas siihen pelirytmiin kiinni, että ei nyt aleta mitään kania vetää hatusta, mutta yrittää kaikin keinoin kuitenkin auttaa joukkueet ja tuoda vähän energiaa, kun pitkä tauko kuitenkin takan, niin sitä pitäisi ainakin olla. Se kuulostaa oikein hyvältä. Kiitokset haastattelusta ja valtavasti tsemppiä huomiseen otteluun. Kiitos, Petter. Kiitos paljon. Otteluennakon tarjoaa Oshi urheilujuomat.